Jes, se on amppu rulaa ja tänään onkin semmonen päivä, että meitsi sai kutsun mennä striimaamaan. Mä menin mun kaverin luoksi striimaamaan ja me puhutaan englantia se striimin ajan. Ja katsotaan mitä tästä tulee. Se tulee aika mielenkiintoinen juttu. Nyt te aloin hakee pizzaa, tilannut pizzat. Tuttu paikka, Leppävaara pizzapalvelu. Mä tiedän, tää kuulostaa just siltä, että mä oon feidannut mun dietin. Sillä jos mulla ei varsinaisesti mitään diettiä oo, mä oon rajoittanut mun pizzan syöntiä. Sillä lailla, kun ottaa huomioon, että mä vedin niitä oikeesti 3-4 viikossa. Niin se alkaa olla jo vähän semmonen, että turvottaa. On hyvä, jos haluat oikeesti tulla hyvään kuntoon, niin pitää sulta tiukkaa kurinalaista ruokavalioa, mut ei liian tiukkaa. Syödä niitä, pitää niin sanottuja breikkipäiviä, niin silloin sun aineenvaihdunta pysyy koko ajan korkealla. Ja se ei lähde sillä lailla niinku, koska silloin kun sä taas alat vetää semmoista tietyllä tavalla semmoista pupumeininkiä, että sä oot kuin pupu niinku, eikä nyt tarkoita pelkästään kaninruokaa, tai siis semmoista viheruokaa, mutta syöt kuin pikku lintu, niin sun kroppakin alkaa käyttäytyä silleen, että se rupeaa säästelemään ja siitä läskistä, mistä meikäläinen nyt haluaa päästä eroon, niin kuin muistatte siinä. No ketkä oli Tupekanissa, niin ei voi kieltää sitä, etteikö mulla nyt ole ihan akuutti syy vähän niin kuin kiristää keskivartaloa. Jos mä haluan päästä siitä eroon, niin mun on pakko sitten muuttaa ihan perustavanlaatuisesti mun ruokavalioa, mutta myös pidettävä breikkipäiviä. Ihan oman mielenkiinnon ja elämän laadun ja tällaisen turvatakseni. Ja treenivideo tässä kyseisen kaverin kanssa me varmaan tehdään tossa noin, mä juttelen sen kanssa käyn samalla. Tai itse asiassa mä pystyn käymään samalla salilla kuin se on aika hyvässä kunnossa kanssa. Niin voitais tehdä semmonen yksi kunnon treenivideo, mistä mä meitsin näyttää, miten millainen mun ohjelma on. Ja sun kaverina siinä auttamassa mua niissä tietyissä jutuissa, missä mä tarvin apua. Mut nyt mä lähden hakemaan sitä pizzaa ja kuunnellaan vähän. Tässä on tätä Paton Rogue Mogueta. Todella hyvää musaa. Ja nää antoi mulle luvan, että saa käyttää tätä. Ja mä sain levyn niiltä, niin minähän sitten käytän sitä. Tosiaan sain levyn ostettuna paikalla. Eli tässäkin niin taas aina pitää mainita. En saanut ilmoitteeksi. Todella hyvää. Tsiikatkaa mikä ruuhka tuolla taas. Kyllä sitä ruuhkaa on sellaista, että ruuhkaa aina ruuhkaa, että yritän aina välttää, jos mahdollista. Tänne ei ainakaan ollut paha ruuhka, kun ajoin. Mutta tämmöiset palot tuosta noin. Joo, nyt aletaan olla pizzanouto lähettyvillä. Mä tilasin 3 pizzaa. Mennään nyt sit ihan kunnolla, ei jää nälkä. Elikkä Beefy Crispy, sitten Beefy Crispy, kummisetä ja Empire Special. Heitä ihan kommentteihin, mitkä on sun lempipizzoja. Kun ne on melkein samanlaisia, niillä on vähän eri nimet, mutta yleensä ne on jo aika samantyylisiä noin niinku nimet. Niin mitkä on sun lempipizzoja? Ihan mielenkiinnolla kuuntelee kyllä, että käytätkö niinku, on sulla joku ihan standardi pizza, mikä sä vedät joka kerta. Kinkku ananas, mä muistan joku kerta. Tai ainakin Veera veti aina kinkku ananas, oli ihan sama mihin mentiin. Heitä kommentteja. No niin. Käydään noutamassa pizzat. Moi, mä tilasin 3 pizzaa. Hienoa. Moikka. Moi moi. Nyt lähdetään sitten striimaamaan. On meidän aika painava tää. Jaksa yhdellä kädellä kantaa, katsotaan sitten näin paljon. Näin! Tämähän on tämmönen tubettajaystävällinen pizzalaatikot. Näinhän tää menee. Jees, nyt lähdetään striimaamaan ja toivottavasti joku teistä näki sen striimin sitten. Alright, let's go. Yeah, so we are starting to this green and this is Sion. So? That was so funny. It was. He's like, am I there? You got Justin Gill? Am I there? Boop!
the mini map where you see a red, that's an enemy shooting. So aim towards there. So we have played now like 3 hours and 2.5 hours. It's very frustrating to watch Mike playing. How long have you been playing this game? Battlefield 4. Since it came out. It came out on the same day as PS4 came out. Okay. So that's exactly 2 years almost. Yeah, you can see that. Yeah. Sound like 600 hours. It's crazy. Käykää katsomassa teidät videot, saa kyllä aika hyvin vetää. You almost get now. How many kills you get per round? It depends what strategy you want. If you want to go for the objectives, then you have to be ready to die a lot for your team to get, you know, the win. But other times you just go around and you just kill everything that moves. Yeah. So you are a team player rather than solo. Kind of, but like you saw on that last game before one we played, the second last game. Yeah, you go solo. I was doing everything by myself. It's like nobody's helping me. But I was helping the team. Yeah, yeah. So if you have some good players, you know, to help you, then that's always a plus. Yeah. Alright, so thanks for watching the stream and you guys also, you know, take care. Take care. Nah. Ampu.